Riikka Tiilikainen takana Bulgaariottelu, turnauksen neljäs ottelu. Joko turnausväsymystä on olemassa? No, tietenkin se varmaan kaikilla on pikkusen, mutta ei se ollut syynä kyllä tuossa pelissä. No mitä siinä oli syynä sitten tänään 0-3? No, se oli vastustajalla oli aika kovia pelureita toisella puolella ja ei saatu niitä sitten ja pikkusen oma tekeminenkin kärsi välillä. Jos puhutaan nyt näistä kaikista neljästä pelistä tähän mennessä, niin minkälainen arvosana sulta tulee koko joukkueelle? No, paha sanoa, kyllähän on niin kuin kehittynyt kaikki tosi paljon ja ei se nyt ihan mitään kymppiä ole, mutta kyllä se kasissa on ja kasin yläpuolellakin. Se on ihan päivästä kiinni, että pikkusen se vähän vaihtelee silleen, mutta ylöspäin mennään. Teidän touhua on kiva katsella, teillä on selkeästi erinomainen henki. Joo. Tykkäätte, viihdytte yhdessä vielä, vaikka olette jo aika pitkään tuossa ilmeisesti olleetkin. Joo, että kaikki on kyllä tosi hyviä ystäviä keskenään. No mitä sitten Saksa huomenna vastassa, tämän turnauksen voiton jo käytännössä varmistanut joukku? Joo, no mikä siinä, lähdetään haastamaan niitä. Mitäs sitten riittää sulla henkilökohtaisesti paukkuja, kun täältä lähdetään kotiin maanantaina, niin tiistaina alkaa jo finaalisarja SM-liigassa? No, katsotaan sitten tiistaina sitä, miten riittää.